maanviljelijä Marko Sorvisto Ylivieskasta. Sä olet AMK-agrologina ollut kehittelemässä myös kustannuslaskentaa säilönnän osalta. Meillä on tässä esillä tämmöinen laskenta, jossa pystytään vertailemaan murskesäilönnän ja kuivatun viljan kustannuksia. Esittele minulle tätä järjestelmää, minä en tätä vielä tunne. Eli kerropa, mitä tässä nyt on lähtökohtana. Joo, sen verran tuohon voi korjata, että olen ollut ideoimassa tätä ja tätä viimeisintä vedosta tästä en ole nähnyt kuin vasta tuossa ihan vastikään. Mutta ajatus tässä oli se, että saataisiin semmoinen hyvin yksinkertainen laskuri aikaiseksi, jolla saataisiin näytettyä emännille ja isännille ja murskeviljasta säilönnästä kiinnostuneille, että mitkä ne todelliset kustannukset olisi. Että meillä on muutamia semmoisia perustietoja, mitä tähän tarvitaan, ja ihan semmoisilla tilallisen päästä löytyvillä tiedoilla saadaan laskettua helposti niin, että mikä on se suunta, jos verrataan viljan kuivaamista vastaan sitten murskeviljasäilöntä, että mitkä ne olisi mahdolliset säästöt niin kuin vuositasolla. Mitä tähän mittariin on nyt sitten kerätty, minkälaisia tietoja? No tässä ihan yksinkertaisimmillaan tässä on se, että mikä on tilan viljamäärä, ja tänne pystyy korjaamaan polttoöljyn hintaa ja puintikosteutta, säilöntäaineiden hintaa, sähkön hintaa, sitten muovikustannukset, mitä tuosta murskeviljasäilönnästä tulee. Et sitten konekustannukset on asia erikseen, niistä tuossa aikaisemmin jo keskustelimmekin, että mikä koneen hinta, eli murskeviljalaitteiston hankintahinta on, tai vastaan kuivaajan hankintahinnat, niin niistä ei tarvitse keskustella, kun ne on kaikille jo aika lailla sillä lailla selviä jo. Mutta että tässä siitä, että mikä niin kuin siinä, että se vilja on säilöttynä ja vielä murskeviljan puolella se on käytännössä myös jauhettuna, niin että mitä säästöjä sillä saadaan aikaiseksi. Ja tässä esimerkissä on käyttänyt karkeita lukuja meidän tilalta. Että jos 500 tonnia olisi viljaa, joka me tarvitaan vuositasolla, ja polttoöljyhinta olisi luokkaan 55 senttiä, ja puintikosteus olisi 24. Ja miten olet päätynyt tähän 24 puintikosteudessa? No, murskeviljahan tehdään ja pyritään siihen, että se tehtäisiin kostiampana. Puitaisiin siellä 30-35, mutta mä tässä laskurissa käytän 24, kun se on ehkä semmoinen, ainakin itsellä oli semmoinen kipukynnys, että jos lähdetään puimaan, niin paljon sen märempää ei kannata lähteä puimaan, vaan se katuaa. Kuivattuna. Niin, kuivattuna, eli se katuaa sieltä kuivaajan piipusta se kannattavuus pihalle sitten, jos se on märempää. Eli jos lähdetään siitä, että meillä olisi semmoista kuivaa ja sopivaa viljaa, niin se on epäsuotuisa tässä laskelmassa murskeviljalle, koska mehän kannattaisi panna siihen se 30-35% puintikosteueksi, niin ne säästöt olisi aivan järjettömän suuria. Mutta jos lähdetään tässä laskelmassa siitä, että pannaan 24 tuossa keskimääräiseksi puintikosteueksi, niin se on ehkä semmoinen kipuraja, että silloin puimureita lähtee puimaan jo kuivaa viljaa. Mm. Ja siitä voidaan saada niin kuin kannattavaa myyntituotetta kuivattuna. Niin jos sillä lähdetään vertaamaan tätä murskeviljapuolta, niin se on reilu sitä kuivaa viljaa kohtaan. Ja sitten meillä on tässä lisäksi sitten säilöntäaineen hinta, mikä tietysti tulee vain murskeviljalle, sähköä hintaa, sitten näitä muovikustannuksia, laitetaanko sitten laakasiiloon vai tehdäänkö
pakkerilla sitten tuubiin, niin niitä pystytään vertaamaan. Ja teidän tilalla on siiloon säilyntä? Joo, meillä on myllyssä on pakkeri, että me voidaan tehdä tuubiinkin, mutta meillä niin kuin käytännön syistä on siilot. Massat on niin isoja, mitä meillä käsitellään, niin se on sitten siilosta himpun verran helpompi talviaikaankin käsitellä tuo murskevilja, mutta tehdään myös tuupiin tarvittaessa ja tälläkin hetkellä sitä tuupia pätkä siellä on, että kustannuksissa se ei niin kuin näyttele, että ainoastaan se on se mieltymys ja niin kuin meilläkin tehdään asfalttipihalle, niin se nyt on oikeastaan sitten se ja sama, että onko se siilossa vai onko se tuupissa, että tasaiselta pohjalta tuupistakin on helppo ottaa. Mutta ne on sitten tämän laskennan ulkopuolisia asioita oikeastaan. No tässä on tuohon siilon suojauskustannukseen valittu 55 senttiä tonni. Onko se kuinka realistinen tänä syksynä teidän tilalla? Joo, se on varmaan aika lailla oikea, että se mitä reunamuoveihin ja peittomuoveihin menee, niin suurin piirtein tuommoinen kustannus sitten syntyy. No mitäs tämä laskelma sitten näyttää? No joo, eli nyt kun tehtäisiin tosiaan vähän himpun verran liian, kun ei ole vielä ongelma tehdä murskeviljaa 24%, mutta sanotaan niin, että niin kuin aikaisemmin mainittiin, niin kuivalle viljalle suotuisammalla kosteudella, eli tuolla 24 laskettuna, niin tästä muodostuu kuivauskuluja ja sitten murskaan tähän niin kuin siilokustannuksia sillä lailla, että tämä näyttää meidän tilalla semmoista noin 5000 euroa plussaa tällä murskeviljasysteemillä. Ja tässä kokeiltiin myös tuolta tuubikustannusta ja sekin arvioitiin teidän tilan kustannusten perusteella, jos teidän tilaan tuo 500 tonnia laitettaisiin tuubiin. Nuo säästökustannukset taisivat olla lähes identtiset, melkein samat, mutta satasen ero siellä nyt olevan. Tämä aika lailla asettuu siihen samaan haarukkaan. Että. Kuinka paljon enemmän menee muovia sitten tähän tuubiin verrattuna tänne siiloon tehtynä? Miten arvioit sen muovin kulutuksen tuubijärjestelmässä? Kyllähän sitä tietenkin muovia menee siihen tuupiin jonkunkin verran enemmän, mutta se on vähän semmoinen juttu, että jos ei ole niitä siiloja, niin sitten on helppo tehdä tuupia, silloin on helppo lähteä kokeilemaan. Ja tuubissahan sen säilyminen, niin se on varmaimpaa vielä vähän kuivemmalla, että se on siellä niin tiiviisti pakattuna, että se säilyvyys on vielä kuivemmalla taattu vielä paremmin. Eli teillä on ongelmia nimenomaan siilossa silloin, kun se menee liian kuivaksi? Kyllä, se, silloin kun siilossa ollaan, sitä ei saa niin tiiviisti pakattua ja niin apettomaan tilaan, kun se tuubissa saa. Kyllä. Talousaineiden opettajana aina on kiinnostanut myös se tulevaisuus ja olen moneen kertaan muistuttanut sitä, että muovi on kuitenkin yksi tulevaisuuden ongelma maatiloilla, että tuskin tullaan siihen tilanteeseen, että muovin hinta halpuu. Ja jos se tällä hetkellä on investointivaiheessa lähes sama siiloon verrattuna, kannattaisi tämmöisetkin asiat ottaa sitten huomioon tulevaisuutta varten. Mutta yhden kesän kokemuksillehän niillä ei ole tällä mitään merkitystä. Ei mitään merkitystä. Ja taas sitten sitä, kun investointeja suunnitellaan ja muuta, niin tämä tuubijärjestelmähän antaa siihen todella pitkän pelivaran, että pystytään tekemään tuubiin vaikka vuosia ja sitten kun siiloinvestointien aika koittaa, niin voidaan sitten miettiä siinä vaiheessa, että onko meidän viisasta tehdä tuubiin vai onko meidän viisasta tehdä laakasiilot ja ottaa siitä omat kustannuksensa sitä siilon teosta. Ja se on sitten joka ikisen tilallisen oma asia, että miten se asia haluaa ajatella. Näistä Excelin taulukoista ja laskentataulukoista olen aina sanonut, että kun näitä käytetään, niin kannattaa viljelijä olla mahdollisimman rehellinen
näitä tehdessä ei mitään mieltä ole käyttää sellaisia lukuja, jotka eivät ole uskottavia. Voi käyttää tämmöisiä maksimi-minimi-arvoja, mutta sitten pitää olla aina vertailulukuna myös se realistinen arvio, joka suuntaan. Kuinka helppokäyttöiseksi näet tämmöisen laskurin käytön? Tästä on hyvä antaa sillä lailla esimerkki, että mä laitan tuonne nyt liian kosteudeksi sen 30, joka olisi enemmänkin suotuisa sitten murskeviljan puolelle, niin silloinhan puhutaan meidän tilan kohdalla, että jos me jouduttaisiin semmoisella lähteä kuivaamaan, niin toista 10 000 euroa säästöistä. Tämä on helppo käyttää, tähän ei paljon tietoja tarvitse, ja nuo sähkön ja polttoaineiden hinnat ja muovien hinnat on, ettei oikeastaan tähän ei tarvita kun se, että paljonko viljaa tilalla tarvitaan, niin se luku, niin tämä oikeastaan jo sillä laskee, että ajatuksena on se, että tämä olisi yksinkertainen keino havainnollistaa, että millä voidaan saada säästöjä aikaan. Ja odotin, että sanot sen tärkeimmän asian, mitä tämä vaatii. Tämä vaatii sitä maalaisjärkeä. Ei kelluta ilmassa, vaan ollaan sitä niihin lukujen takana, mitä sinne laitetaan. Kaikki laskelmat ovat vain apulaskelmia. Viljelijä joutuu sen päätöksen itse tekemään. Kyllä. Kiitoksia.